Joo, se on päivä 4. Mietin jo tossa eilen, että ei niinku vaan halu käydä ajaa enää. Sitten aamulla oli kans sama. Tuntui noin, sormet oli niin loppu ja sitten alkaa noin jalat hiipua, kun tässä on se kuukaus käytännössä veto jo alla, mistä ei oo palautunut täysin missään vaiheessa, niin kyllä mä olin jo pari kertaa päättynyt, että en mä äsken oo ajattelut, että mä lähden vaan menee. Mutta aurinko paistaa ja sai herättyä tossa, niin kyllä sitä taas alkoi vähän tehdä mieli. Käyn tonne Googleen palauttaa noin avaimet ja sit käyn vetää ihakkipää ja kaunis pää ja sitten ehkä noita lämpisiä harjuja. No, tässä vaikuttaa olevan tosi paljon jengiä. Mitä tässä on varmaan 10 ihmistä tullut jo vastaan tässä alle kilometrin matkalla. No toi oli kiva hiekkatie. Tämmösiä kelomökkejä joka puolella. No nyt kyllä jää vähän kuvaa, mutta yeah. Joo, palautettu ja tossa on toi uusi Googleli, se aukeaa. Muistaakseni lehdessä oli, että marraskuussa ja sit isakki päällä. Toistaiseksi jalat näyttäis tuntuva paremmat kuin eilen. Eilen tuntui kyllä niin tyhjät. Tuntui, että laahaa vaan, ettei saa normaalia voimaa irti. Mitä vittua?
just täydelliset rengaspaineet. Onks joku 1.62 takana ja 1.57 edessä. Tuntuu, että niinku aika löysät ne on tossa vauhissa, mut tossa on just sen kokoisia kiviä, että ne riittää täydellisesti. Ne. Tosi hyvin niinku otti ton kaikki tärinän noin paineen pois tosta. Yeah. Se oli kuva sitten. Painoa tuonne eteen kenttään sinne taakse meen läpi, mutta sitten siinä on taas se ongelma, että ei näe tätä maata, niin jos eteen tulee osuma, niin sitten niinku pienestäkin osumasta voi lentää yli. Ja on ollut hyvä, että tuli lähettelyä. Tässä on huomattavasti parempi olla kuin eilen. Eilen olikin tosi paljon sitä röykytystä, että noin sormet oli ihan loppu. Hei. Joo, tääkin on supea. Ei taas niinku auki. Vähän ikävä shortseja ottaa noin oksin vastaan. Takapyörä ulos. Tonne menee. Noikin menee varmaan isokki päälle. Mä oon aika paljon polkuja. Eteenpäin polkimet. Tässä pitää toi kantapää pikkasen alas, et ne ei lipsaa sinne etupuolelle. Tähän olisi tarvinnut vähän lisää painetta.
joutuu painottaa tätä etupuolta aika paljon. En mene tuonne taakse läpi. Eteenpäin menemistä. Ja sit jos tässä oikeesti pitäis painetta, niin tää on jo toi ongelma tossa, kun toi on niin laiska toi voimantuotto, niin ei pääse liikkeelle noilla vajaa vedoilla. Kerkeä hyppää. Tulee niin puskasta. Särpymän polulla. Hieno kivikko, nyt ei oo vettä ollenkaan. Tää on siellä varmaan tuolla väleessä, mutta ei niinku näy. Jes, kiitti. Tuli semmonen, en mä tiedä tuliks edes 2 milliä, ihan niinku kevyt tihutus. Mä en nyt tästä saa sanoa, että onks tässä enemmän vettä kuin oliks se nyt eilen. No, kamerat sen varmaan sit näkee. Kyllä tässä taitaa hitus enemmän olla.
tai toiseksi sanoo, että on isoin toinen. Joo. Siinä on kyllä iso kivi. Tuntuu, että ei tullut Vantaalle mitään. On se ainakin ilmaa vielä. Mieno. Joo. Joutui pariskaan seurattaa aika paljon, kun ei vaan tiennyt, mistä siinä voi mennä. Mä muistin, että siinä oli yksi kohta. Niissä pitää jarruttaa, mutta se onko ajanut on vaan ylös, niin se on niin eri asia. Mut, no, tossa just kyllä sai pidettyä nyt pois Vanteilta. Se on vaan, että sit jos tuossa on lisää painetta, niin sit alkaa tärisee niin saatanasti. Joo, no nyt kyllä alkaa tuntua taas sormis. Se on niinku tossa sormen ekas nivelessä ja sit tossa kämmenen päässä. Se on niinku kaikissa sormissa, että se on selvästi tästä niinku tärinästä. Mä oon oppinut jo aikoinaan, kun veti 2014 megavalanchen, niin siellä meni niin saatanan pumppi, että siellä oppi pitää löysä gripi silloin, kun pystyy. Ja sit siinä oli kans se, ne jarrut ei ollut niin vahvoja, vaikka mulla olikin DH-pyörä, missä oli hyvät jarrut, niin oli niinku forkut ihan pumpissa. Toi on tota, jos kuuluu, että pyöräilijä on takana, niin se asia, mitä ei kannata tehdä, niin on äkillisesti liikkuu johonkin suuntaan. Onko se tästä? Se oli nopea.
toi sivu tulee, ei niinku osaa kääntyä. No, se on kesäkausi siinä. Viimeinen lasku. Joo, tosta menee se vasemmalle menevä. Tässä ei vaan saa niin paljon vauhtia, kun on niinku 6 metriä vastatuulta. Normaalilla kelillä tässä varmaan pääsis 70-80. Nyt mennään varmaan just 50, jos sitäkään. Yeah. Ja tää onkin ihan paras toi pulkkamäki, tossa on sitä fiilistä. Joo, no akku riittäis vielä. Vois kerrata toi Iisakki päin mennä sieltä Laanilaan. Saatiin oikeastaan mitä toivottiin, pidempi kesä ennen kulmatonta syyskuu, onko nyt 12 vai 13. Ja tässä on varmaan 18 astetta ollut nyt lämmin täällä ajolla. Tuohon tulee paljon vauhtia. Joo, tänään oikeastaan käytiin hakemaan vaan semmosia, mitkä vois olla hauskoja ajaa. Jäi kokonaan ajamatta toi eteläluuppi. Siellä olisi ollut ne loivat mäet tossa Saarisilantien länsipuolella. Onko se Ivalontie, mikä se onkaan. Mutta joo, helvetin hyvä reissu. Harvoin on näin kuivaa saariselkää, varmaan vaan kesähelteillä. Yeah. Joo, elikähän vielä luovutin huoneen tossa ja tuli takas tähän, niin tää on kätevä, kun tässä pystyy vielä syömään. Ja sitten, kun toi on tyhjä toi lisäakku, niin saa siihen pikkulataukseen. Että se eten ole hirveän hyvä, että ne on pidempiä aikoja tyhjinä, niin saisi aina ladattua, kun se menee tyhjäksi. Sitten voi käydä kanssa suihkussa, yleinen suihku, niin tää on kyllä siitä aika kätevä.
täällä pystyy vielä niinku elää sen jälkeen, kun on antanut avaimet pois. Joo, kyllä hyvin maisemia tässä ruska-aikana auringonlaskus. Tässä ollaan nyt niinku Rovaniemen alapuolella, niin täällä ei nyt niinku metsät on niin ihmeellisiä. Se oli siistiä ajassa ja saarisella